Jep, it's Otso style. Otso style. Pelaan nyt vaan, en tee oikein mitään muuta. Heti kun vaan pääsen koulusta, niin Rone aukee joo. Tännes kaikki Skypet ja Steamit on jo auki. Chromekin menee kohta auki. Mä vaan sanon jee. Kun mut saan jo kiinni Skypen kautta oikeesti jee. Ei mitään muuta sanottavaa oo kun tämä jee. Kohta jo lähtee joku pelikin jo päälle jee. Siinähän se jee. En mä anna sun muuhun koskee, se on niin, kyllä on niin. En mä vastaa, ei ole asia, tosi tärkeä, eikä oikeesti. Niin mä pistän sulle tosi kova setti. Jep, it's Otso style. Otso style, jep. Jep, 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 it's Otso style. Otso style, jep, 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 it's Otso style. Yeah, komputeri, jep, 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 it's Otso style. Yeah, Skype auki, jep, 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 he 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 he. Nyt on aika mennä kouluun, ei voi mitään. Mutta kone on nyt jäänyt päälle, ei voi oo mitään. Mutta äkkiäkö sen kannattaa ennen kuin aukee mennään onneksi ottaa. Nyt mä sanon jee, että mun järkipäässä on isompi kuin luulette. Ja todellakin mä sain mun kokeeseen. Käyttäskaan mitä voit kun 7 tuli kokeeseen. Kyllä nyt on jee. En mä anna sun muuhun koske, se on niin, kyllä on niin. En mä vastaa, ellei oo asia, tosi tärkeet ihan oikeest. Nyt mä pistän sulle tosi kova setti. Jep, it's Otso style. Otso style, jep, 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 jep. Jep, it's Otso style. Otso style, jep, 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 it's Otso style. Yeah, komputeri, jep, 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 it's Otso style. Yeah, Skype auki, jep, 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 he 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 he. Siinä on mun hieno kone, joo. Kone, joo, eikä mikään muu. Siinä on mun hieno kone, joo. Kone, eikä oikeesti mikään muu. Kyllä mä tiedän, style, joo. Komputeri, jep, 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 it's Otso style, yeah. Skype auki, jep, jep.